Hallitusohjelmassa halutaan tehdä arviolta 200 000 suomalaiselle palkansaajalle ensimmäisestä sairauspäivästä palkaton. Tähän saakka laki on turvannut ensimmäisen sairauspäivän palkalliseksi. Ja ammattiliitot taistelee jatkossakin työehtosopimuksissaan sairauspäivien palkallisuudesta. Mutta hallitusohjelman linjaukset heikentää entisestään työoloja tessittömillä aloilla ja kohdistuu valmiiksi heikossa asemassa oleviin. Tosiasiassa sairaana työskentely on julkiselle taloudelle vahingollisempaa. Sairaana työskentelyn kustannukset on miltei kaksinkertaiset verrattuna palkallisiin sairauspäiviin, joita nyt hallitusohjelmassa kauhistellaan. Äärimmäisen tärkeää olisi saada ihmiset töistä tervehtymään, ei töihin sairastamaan ja tartuttamaan muita. Vaaditaan siis yhdessä aidosti vaikuttavaa työllisyys- ja talouspolitiikkaa.